Hei, me ajateltiin aloittaa tämmönen uusi minisarja, missä mä haastattelen mielenkiintoisia tyyppejä muodista ja taiteesta. Ja meillä on tänään täällä ensimmäinen vieras. Kuka sä oot? Mie oon Riina Tanskanen ja teen Tympäät tytöt -projektia itse asiassa tänään. Kun äänitämme kuvaamme tätä, niin minun toinen Tympäät tytöt -albumi Tympäät tytöt luokkakipuja tulee ulos kauppoihin. Tuleeko se siis tänään? Tänään. Oi, vähän päivä. siistiä. Jep. Mutta puhutaan siis nyt taiteesta ja muodista, niin mä haluan tietää, no sä oot kuvataiteilija, mutta miten sä kulutat kuvataidetta? No, me käyn katsoa tosi paljon näyttelyitä Suomessa ja sit jos käyn jossain reissussa, niin aina myös siellä. Ja kyllä niin kuin pyrin käymään katsoa niin kuin isoja näyttelyitä ja sellaisia, vai isot näyttelyt, mutta sit myös jotain sellaisia kiinnostavia nykytaiteen, niin kuin pienempiäkin, niin varsinkin niin kuin Etelä-Suomen alueella aika laajasti, että Tampereella tietysti kaikki ja Helsingissä, mutta sitten me tykkään hirveästi niin kuin Lahden taidemuseon Malvasta. Onko se Lahden taidemuseo? Joo, siis Malva. Malva, Lahdessa, siitä Lahdessa, niin. Siis siellä on ollut todella upeita kokonaisuuksia. Mua hävettää, että mä en ole käynyt, mä oon lahtelainen ja mä en ole käynyt, tai Lahdesta ja sitten sieltä päin ja sitten mä en ole käynyt vieläkään siellä. Mua hävettää. Pitäis käydä. Äiti aina sanoi, että pitää käydä siellä, mutta en mä koskaan mene hengaa vaan äiti ja isinkaan. Mutta kyllä se on tosi tärkeä osa. No, paitsi omaa työtä, mutta jotenkin myös kaikkea omia kiinnostuksen kohteita ja omaa elämää, että käy katsoa taidetta. Ja sit mulla tulee aina sellainen, mikä mun puolison kanssa yleensä aina katsoa näyttelyitä. Ja sit hän aina tietää, että kun me koitetaan tehdä jotain suunnitelmia näyttelyn jälkeen, hän sanoo, että ei me voida mennä minnekään, kun sä haluat mennä vaan niinku piirtää tai maalaa tämän jälkeen. Et aina kun me on jotenkin nähnyt jotain muiden tekemää, oikeastaan ihan sama mitä se on, niin siitä tulee joku kimmoke. Ja sit ihan sama mitä kello on, niin mun pakko vaan päästä oman työpöydän ääreen ja niinku höyryten. Yleensä piirtää, joskus maalaamaan. Toihan on siistiä silleen, että näyttelyt ja taide inspiroi tekemään taidetta. Jep, se on ehkä jotenkin se kaikkein isoin rikkaus siinä. Ja just, että miten niinku kummallisista asioista voisit saada sen oman, sen luovan puuskan tai tulla joku oma idea. Vaikka katsoisi jotain niinku ihan eri tekniikalla tehty. Että me katsoin jotain pronssiveistoksia, niin sit saattaa tulla siitä sellainen jostain vaikka muotokielestä tai jostain niinku pienestä yksityiskohdasta semmoinen, että ei vitsi, että mehän voisinkin piirtää näin. Vaatteista, koska kuitenkin, no minä tiedän vaatteista paljon ja se on mun juttu, niin millainen pukeutuja sä sit oot? No aika laiska. Kun mä jotenkin valtaosa mun elämästäni vietän mun piirustuspöydän ääressä, niin sit mulla on aina jotkut tosi kulahtaneet kollege-vaatteet täynnä reikiä ja maalitahroja. Et se on sellainen mun niinku tosi normaali look. Ja sit kun mä nousen sieltä kammiosta, niin kuin nyt vaikka kirja on valmis, niin sit mä oon aina ihan silleen, että ei herra. Tai jotenkin, että se, että pitäisi niinku löytää jotain niinku puettavaa, jotain muuta, tai jotain mikä sopii sen työpöydän ulkopuolelle, niin se on aina sellainen murheenkryyni. Että me pidän vaatteista, mä oon kiinnostunut muodista, mä seuraan siis aika paljon muotia. Ja minua kiinnostaa erityisesti niinku trendien yhteydet niinku taloudelliseen todellisuuteen. Me kirjoitin pari vuotta sitten esseen tästä niin vanhan rahan estetiikasta, joka trendaa tosi vahvasti, tai varsinkin silloin trendasi muodissa, ja että miten se kytkeytyy siihen meidän taloudelliseen todellisuuteen, että me eletään me ollaan kansainvälisesti menossa kohti seuraavaa lamaa. Se on aika kiinnostavaa, että sit samaan aikaan kun ihmisillä on yhä vähemmän rahaa, taloudelliset jotenkin reunaehdot on koko ajan niukempia, niin sit samaan aikaan halutaan näyttää rikkailta. Niin se on mun mielestä hirveän kiinnostava. Että muoti kiinnostaa, mutta sit jotenkin se aika harvoin konkretisoituu siihen omaan pukeutumiseen. Mutta se mitä minä rakastan on stylata tympeitä tyttöjä. Kyllä. Et mehän näen aika paljonkin vaivaa siihen, että tutkii, että mitä ne vois pukeutua, mitä just tää tyyppi pukis ja rakentaa niitä hahmoja niiden asujen kautta. Ja me myös piilotan ne asut täyteen kaikenlaisia piiloviestejä. Oikeesti? Joo, että varsinkin tatskat ja asujen printit, tai jotkut saattaa olla kröyhelötkin, niin sit me yleensä tägään sinne kaikkia sellaisia tyyppejä tai tahoja, että me itse ihailen. Ne voi olla jotain sellaisia biisejä, mitä me sillä hetkellä on just kuunnellut tosi paljon, tai jotain kirjoja, mistä mä oon tosi innoissani, tai jotain aktivistiryhmiä, tai ihan mitä vaan, tai jotain sellaista kuva-aineistoa, mutta ne toimii sellaisena ihana jotenkin sellaisena tapana piilottaa sitä. Toi on mielenkiintoista. Nyt kaikkien kannattaa alkaa lukea Tympäät tyttöjä uudella näkökulmalla. Kyllä. Mutta tässä oli tällainen eka keskustelutuokio Riinan kanssa, mikä oli ihana ja mielenkiintoinen. Mun mielestä mielenkiintoista aina kuulla erilaisilta tekijöiltä, mitä mieltä ne on maailmasta ja kuvataiteesta ja muodista. Menkää kattoo Riinan näyttely Työväen museo Verstaaseen 13. päivä kesäkuuta alkaen. Ostakaa uudet Tympäät tytöt -kirja. Tää tulee meille Pispalaakin myyntiin, niin tulkaa täältä vaikka se ostaa. Nyt tsiikatkaa tympeiden tyttöjen vaatteita tarkalla silmällä. Kiitos. Kiitos. Ihanaa kun sain tulla teidän ekaksi vieraaksi. Oli tosi hauskaa. Ihanaa kun tulit.